Niin, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on poikkeuksellisen mielenkiintoinen video, koska meillä on kaveri pilkillä. Eikä se ole nyt tällä kertaa ihminen. Tollanen kaveri. Eli kaikuluotain tuli hommattua ja sitä olisi tarkoitus nyt testailla ekaa kertaa tällä videolla. Mä tulin tänne Mökkijärvelle, täällä on tunnetut tai tutut paikat mulle. Mä oon kalastanut täällä koko ikäni. Jigaamalla tulee tosi hyvin kuhaa, ahventa, eli odotukset on todella korkealla. Ja tosi mielenkiintoista päästä näkee, koska mun viime reissu on ollut siis yli viikko on ollut nyt nolla reissua. Mä en sanonut kalaa. Tosi mielenkiintoista päästä nyt näkee sinne kannen alle, että teekö mä edes jotain oikein. Niinku, että onko siellä kaloi, pelästytäänkö me vai eikö ne vaan ole syönnillään. Tällaisia juttuja päästään näkemään. Tuo on varmaan ihan mielenkiintoinen päivä. Pistä kanava tilaukseen, jos on niin vielä tehnyt. Ei muuta kuin lähdetään katsomaan, miten toi härpäke toimii. Siellä on mun pilkki näkyvissä jo. Pohjan tuntumassa menee. Tällä hetkellä ei näy muuta elämää. Kivasti liikkuu. Ehkä yksi säätöjuttu. Vaihdetaan vähän pienemmällä. Okei. Tuolta se näyttää ja sitten tonne pitäisi ilmeisesti tulla viivoja, jos kaloja rupeaa näkymään. Niin, ensi fiilikset kaikuluotaimesta. Kyllähän toi on aika pirun näppärä vehje, ei pääse mihinkään. Vaikka nyt ei kalaa vielä tullutkaan, mutta tossa näkyy koko ajan kaloja. Lähes joka reijalla on kaloja, jotka tulee niinku ihmettelee tota viehettä. Välillä enemmän, vähän vähemmän. Muutama tosi parempi kala. Ainakin uskoisin niin. Mä en ole nyt ihan varma, osas mä tulkita noita viivoja oikein, mutta siis ei sellaisia viivoja ollut aikaisemmin näkynyt, joten mä tulkitsin, että ne olisi vähän isompia kaloja, kun oli isompia viivoja. Ja toi paksuus ilmeisesti, tai toi väri kans kertoo, että kuinka tiheä se objekti on. Sen perusteella pystyy lukemaan, että minkä kokoinen kala on. Mutta siis tosi näppärä vehje, että aika nopea. Tää on nyt poikkeuksellisesti tyhjä reikä tänään, niin tässä mä oon nyt pari minuuttia ollut, ei näy kalaa. Ihan kohta pitäisi taas vaihtaa sit reikää. Että reikiä tulee tehtyä varmaan paljon enemmän, ellei sit löydy just se hyvä spotti, mistä vaan kalaa nousee. Tää helpottaa tietty sen löytämistä. Lohtua tuli vähän niihin mun nollareissuihin, mitä tässä on tullut tehtyä. Että kyllä siellä varmasti on kalaa ja mä oon ollut ihan oikeilla kalapaikoilla, mutta ei vaan välttämättä syö joskus. Siis tää on ihan käsittämätöntä, kun näkee, kun ne heti kun tiputtaa tonne, niin siellä pohjassa herää niin kuin jutut eloo. Sitten lähtee tulee suoraan kohti ja ihan sen vieheen kohdalla niin samaa siihen kohtaan. Että on, niin kuin, kaikki on kala ja viehä niin päällekkäisiä kaius. Niin. Sitten yhtäkkiä vaan alas. Ehkä se on sitten mun uittotyyli tai viehe, että pitää tässä nyt reenailla ja löytää sit. Mutta tää kyllä helpottaa just siihen reenailuun, että näkee suoraan mitä se kala reagoi mihinkin liikkeisiin. Se sitten helpottaa jatkossa totta kai. Nyt ollaan juteltu tässä tyhjällä reijällä tarpeeksi kauan. Aika siirtyä seuraavaan. Tiedätkö, tässä tulee oma homma kannettavaksi lisää, että jos on tollanen setti, mitä pitää siis raahaa ja kaira siihen päälle, niin jotkut käyttää ahkioa. Mulla ei sellaista ole. Mä kalastan niin paljon tuolla pääkaupunkiseudulla, liikun julkisilla siellä kalapaikoilla. Näetkö sellaista roudaa, mutta ei tää kovin paha ole. Painaa ehkä pari 3 kiloa. Hyvin menee repus. Toi paksu punainen möllykkä tuli tohon mun vieheen päälle just. Nyt mun viehe irtaantuu. Se taas lähti. Ei oo helppoa, ei. Lähti testaa jotain toista. Tän kaijunkaan kyllä tulee nyt tää vieheiden niin vaihto paljon oleellisemmaksi, kun oikeesti tietää, että mikä tuolla on meininki ja mitä ne duunailee. Toikin katteli monta kertaa käynyt ja kattelee, mutta ei vaan jotenkin saa ei se. Mikäköhän siinä on, että se ei iske. Testataan tuota kultaista, tollaista tasuria. Tohonkin aikaisemmin jengi oli tosi kiinnostunut, mutta ei ota. Joo, se kaikkos nyt. Testataan toista reikeä. Dii.
Tässä on about nyt kello jotain 1 taitaa olla. Paljon reikiä on tehty ja kaloja nähty, mutta ei oikein ylös asti nyt tai ei taida edes purra ollenkaan. Mutta äsken reijäs heti taas siellä jotain meininkiä pohjan tuntumassa. En tiedä, ei näytä nyt ehkä niin isolta. Ehkä joku ahvenparvi tai jotain tollasta. Koko ajan käy kattamassa porukka, mutta ei. Tulee niinku ihan siihen kiinni, sit vaan pysty suoraan alas. Ehkä mulla on väärät setit nyt jotenkin jostain syystä. Tein tästä kunnon mato herkun, tai toukkaherkun. Tässä on nyt 6 matoa. Katsotaan mitä ne sanoo siihen. On taas selvästi joku parempi fisu mun alla. No niin. Oi. Huhhuh. Hitto mikä ahven. Herranen aika sentään. Kattokaa nyt tätä. Tää on varmaan ainakin 300 rammanen, 300-400 rammanen. Siis mä seuraan tätä kaikua, oli aika pitkään tosi tyhjä toi kaiku, että ei niinku mitään happeningia. Sieltä tuli 2 tosi nopeet tollasta viiruu sinne, sitten mä kisailin niiden kanssa, ne seuras niinku ihan tonne jääkanne alle asti, kun mä tossa nostelin. Sitten taas hävis hetkeksi. Sitten ne tuli näkyviä ton vieheen alapuolelle. Ja mä tein silleen, että mä niinku tälleen värisyttäen tiputin se niiden alapuolelle ja sit lähdin nostaa nopeasti. Sitten se lähti sieltä perään ja täräytti. Hitto. Nyt tässä on tää somettajan ongelma, kun pitää aina kuvaa ja kalasta kuvaa ja tälleen. Niin toivottavasti ne muut ei nyt hävinnyt. Vähän vaikuttaa siltä. Mut siinä oli kyllä 2 kalaa vaan. No nyt. Oi. Nyt on kova spotti löytynyt. Sitten toikin tuli taas ihan tyhjästä. Mä olin tässä jo semi-pitkää heilutolta tuota tasuriista. Mä annoin taas pari kovempaa. Sitten napsahti. Siinä on sellainen 100 gramman puikkari. Tää on kyllä kalastuksessa yksi näteimmistä tulisi, kun näkee sen oman kehityksen. Pistellyt sitä duunia, painanut duunia, sit kala rupee nousee ja hyvän kokosta. Tää on nätti. Joo, kyllä se olisi nyt lounastauon paikka. Palataan takas iltasyönnille vielä. Nätti luotauskala. Tossa näkee, että kuinka tehokas toi on. Mä olin joku... Kauan mä olin tossa minuutin. Jos sitäkään. Alle minuutin. Tiputin, sit se lähti heti nousee pohjasta. Boom! Iski. Nätti ruoka-ahven. Ai. Se kyllä halus sen. Niin, se on taas tää elämää. Toi on ollut tän päivän teema. Tullut ylös ja sitten ihan siihen kiinni ja katsellut, mut ei tarttunut.
Se on niinku ihan sen päällä kävi. Mygi vaan siinä. Tosi ujoo. Hyvät naiset ja herrat, kattokaa mikä sieltä tuli. Ihan hirveän kokonen. Täällä on niin työläs päivä. Kaloja on näkynyt tossa ihan hirveä määrä. On tullut kattelee. Tää näytti tyhjältä reijältä, mutta sit yhtäkkiä sieltä vaan nousi tällainen veitikko. Oi hemmetti. Toi on varmaan joku melkein 50 senttinen, varmaan joku 4-8 tai jotain. Toikin kuha tossa, sitä ei niinku nähnyt oikein, tai se oli tuolla ihan pohjassa. Sitten yhtäkkiä sieltä rupesi nousee sellainen kunnon paksu punainen viiva. Ja sitten se niinku jäi, niinku kaikki muutkin kalat tänään, ne on jäänyt ihan siihen se mun vieheen kohdalle tai pilkin kohdalle. Ne on vaan ollut siinä silleen sama viiva on mun pilkki ja toi kala. Sitten yhtäkkiä vaan tums! Se oli siinä, oi hemmetti. Ton nättiä. Nyt on jees.